Se on kaikkien aikojen palkituin Disney-klassikko. Ainoa animaatioelokuva, joka on ollut ehdolla parhaaksi elokuvaksi sekä kaksinkertainen Oscar-voittaja. Ensimmäistä kertaa teräväpiirtona. Walt Disney Pictures kutsuu sinut olemaan Vieraamme, olet meidän vieraamme. Lautasliina kaulalle, sheriassi, nautimme. Ja nyt menoon! Bonjour! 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 Walt Disney Pictures ylpeänä esittää Kaunotar ja hirviö. Mä löydän seikkailuni jostain kaukaa. Se on odottamamme tyttö. Hän voi murtaa taivaan. Ensimmäistä kertaa Disney Diamond Edition julkaisuna. Katsokaa se heitä. Nastarkasto, tykkään sustarkasto. Olen itseni taas hyvin tyytyväinen. Oi mikä mies tuokasto. Hirviö! Minä rakastuin. Minä järjestän. Rakastan sinua. Ikiaikainen tarina syntyy uudelleen. Syksyllä 2010.